Alkoo! Oota, ei vielä! Nyt! Ootako tää Heke! Tää kamera ei oikein mennä näkyä. Kato. Noniin. Nyt! Noniin, se jatkuu. Eikö sä taaskaan tehnyt silleen, että sä ponnistat? En vielä, oota. Älä puhu, jatkuu. No niin, että semmonen video se oli. Vähän. Tämä näin jo. Tämmönen huono hyppyri tehtiin. Me vaan testattiin sillä yksi YouTube-video, mutta nyt on pimiä, niin ei kovin näy. Kello on jotain. En tiedä. Että se on sitten